Tervetuloa MOOC-kurssin pariin. Katsotaan, miten tämä tehtävien tekeminen lähtee liikenteeseen. Eli nyt on asennettu tämä NetBeans. Ja tässä on vielä tämä installeri auki. Ja se sanoo näin, että installation complete. Ja sitten tässä on tämmöinen rasti, että launch NetBeans. Se ei kyllä mulla toimi, että vaikka mä tästä keskeytän tämän, niin se ei itse osaa sitä NetBeansia avata. Ei kun nyt se osaskin, joo, hyvä. Mutta jos se ei osaa, niin sitten täältä löytyy tämä ikoni, minkä se on tehnyt, mistä sen voi avata. Eli odotellaan, että NetBeans käynnistyy. Settings-sivu, joka löytyy myös täältä valikosta, niin laitetaan tähän tämä meidän käyttäjätunnus, millä rekisteröidettiin sinne TMC-tehtäväpalvelimelle ja salasana. Sitten se on hakenut meille sen kurssilistan, no eipä se olekaan, sanotaan tosta vielä refresh, niin se hakee sen kurssilistan. Ja täältä pitäisi löytyä tämä K, eli kevät 2013 MOOC, mulla näkyy vähän enemmän, mitä teillä todennäköisesti näkyy. Eli tosta valitaan noin toi kurssi ja sitten painetaan OK. Tässä muuten tässä folder for project näkyy se paikka, minne NetBeans tallettaa teidän koneelle nämä tehtäväpohjat. Eli tuosta painetaan OK. Ja nyt se tarjoaa, että meillä on nämä kaikki tehtävät tässä tehtävissä. Eli sanotaan näille, että tästä että download, eli haen nämä tehtäväpohjat tänne meidän koneelle. Ja nyt kestää vähän aikaa, kun se lataa näitä tehtäväpohjia. Tarkoitus on, että luette tätä täältä tätä teoriaa, täällä selitetään näitä komentoja. Ja sitten kun täältä tulee tämmöiselle mukavan väriselle alueelle, niin tällä mukavalla värillä on merkattu nämä tehtävät. Ja tässä on nyt tehtävä 1. Ja sen tehtävän nimi on nimi. Ja klikkaamalla tuosta noin, niin saa tämän tehtävämäärittelyn aukeamaan. Eli tässä sanotaan, että tee ohjelma, joka tulostaa nimesi. Ohjelman tulostus on esimerkiksi seuraavanlainen. No niin, mennään tänne ja tuosta klikataan tuo tehtäväprojekti auki, source files noin, ja täältä löytyy tämä itse ohjelmatiedosto. Ja nyt tänne näin, tähän mainiin niin sanotusti, eli pääohjelmaan kirjoitetaan tämä ohjelmakoodi. Ja niin kuin tuolta materiaalista näkyy, niin Javassa tulostuskomento on komento system out print ln. Eli kirjoitetaanpa se komento tähän. System out print ln. Noin. Ja nyt kirjoitetaan tänne oma nimi. Noin. Ja ohjelmaa pääsee testaamaan siten, että tuosta painaa tuota nappia run, eli suorita ohjelma. Ja nyt kun se ohjelma suoritetaan, niin tähän avautuu tämmöinen output-näkymä, missä aluksi jotain tällaista, mistä ei tarvitse välittää, mutta sitten tulee tämä ohjelman tulostus. Eli joo, ohjelma tosiaan tulostaa tuon Olli-ohjelmoja. Ja nyt kun ohjelma on tällä tavalla testattu, että joo, se näyttää toimivan, niin täällä on tämmöiset automaattiset testit jokaisessa näissä tehtäväprojektissa. Ja painamalla tätä tämmöistä silmäsymbolia me pyydetään NetBeansia suorittamaan paikallisesti ne testit, eli tarkistamaan toimiiko tämä ohjelma. Tuosta suoritetaan testit ja sieltä tulee ilmoitus, että all test passed, eli kaikki meni hyvin. Lähetetäänkö ne palvelimelle? Ja tästä kun painetaan jees, niin silloin nämä tehtävät lähtee nyt, tai tämä tehtävä lähtee tarkistettavaksi TMC-tehtäväpalvelimelle, joka vielä kerran ajaa ne testit. Ja nyt se antoi sieltä palautetta, että kyllä, se meni, kaikki meni hyvin ja olet saanut pisteen tehtävästä numero 1.
Ja tehtävä ykkönen on nyt tehty. Voidaan tuosta pienentää se noin. Ja jatkaa tehtävällä 2. No mikä se tehtävä 2 olikaan? Toivoin tuosta klikkaamalla sulkea ja avata tää. Tee ohjelma, jonka tulostus on seuraava. Hei maailma ja ei ja muualima. Noin. Eli tänne lähdetään kirjoittelemaan ohjelmaa. Eli se olisi taas se komento system out print ln. Mutta täällä on tämmöinen nopeampikin tapa tehdä. Se kirjoitetaan SOUT ja painetaan tabulaattoria, niin se tekee tuon automaattisesti. Ja hei maailma, noin. Ja seuraava rivi. Ja muualima. Ja tähänpä niin, että kirjoitetaan vaan toi yksi rivi noin. Ja kokeillaanpa nyt, kun tälleen ajetaan se ohjelma, eli suoritetaan se, niin huomataan, että joo, noin se tulostaa tuon, mutta kokeillaanpa ajaa nyt testit. Nyt kun ajetaan testit, niin huomataan, että joo, se ei mennytkään ihan oikein, vaan tämä valittaa näin tästä, että ohjelmasi pitäisi tulostaa 2 riviä. Mutta näin ei ollut, sehän tulosti vaan 1 rivin. No, tuosta kun lisätään tämä nyt, että joo, sen piti tulostaa myös tuo rivi, niin nyt vielä varmistetaan näin tuosta suorittamalla, että joo, näyttää menevän oikein. Ja sitten suoritetaan ne testit. No nyt tämä kuitenkin valittaa, että joo, meni vähän väärin. Ensimmäinen rivi on väärin. Piti olla hei, maailma alkaen isolla päättyen huutomerkkiin, mutta se olikin jo vähän väärin kirjoitettu. Tämä on tarkka. Ja mitäs testit? Ahaa, toinen rivi on vielä väärin. Pitäisi olla muualimakin tälleen. Näköjään alkaa isolla kirjaimella ja päättyä huutomerkkiin. No niin, nyt se meni hyvin. Tästä voi laittaa tälleen running background, jos me ei haluta sitten tuijottaa tuota näkymää tossa. Ja nyt joo, huomataan, että täällä nyt nämä tehtävät, mitkä on mennyt oikein, niin ne niin tulee tänne vihreä täplä. Ja nyt me voidaan ajatella, että tämä oli niin helppo tehtävä, että ei me ole oikeastaan tästä enää kiinnostuneita, niin suljetaan tämä. Poistetaan tämä tästä niin kuin näkyviltä. Eli tuosta painetaan oikeita nappia ja sanotaan close. Noin, niin se häviää siitä näkyvistä. Se ei kuitenkaan poistu mihinkään. Jos me halutaan se uudestaan vielä avata, niin me voidaan täältä File Open Project täältä se etsiä. Ja no mistä se löytyy? Se löytyy siitä paikasta, kun täältä TMC Settingsistä katsotaan, että joo, tänne kansioon tämä tallettuu, nämä meidän ohjelmat. Ne tallettuu tässä olevan kansion alikansio, minkä nimi on K2013 MOOC. Eli täältä kun nyt avataan tämä Open Project, mulla on täällä nyt aika paljon projekteja, mutta ne on täällä olevassa tässä K2013 MOOCin alla. Ne, ja siellä on myös tämä viikko ykkösen tehtävä numero ykkönen nimi, joka äsken suljettiin. Sieltä sen voi avata tarvittaessa, jos sen haluaa. No niin. Tässä on nyt nämä perusteet. Seuraava tehtävä olisi sitten joulukuusen tulostus. Ja ei tässä muuta kuin onnea vaan kurssin suoritukseen.